Kun mä olin nuori, mä kuuntelin erilaisia ihmisiä internetissä. Mulla oli pääsy matkapuhelimeen. Minulla oli internet ja YouTube ja kaikki. Ja menetin arvokasta aikaa elämästäni monien vuosien ajan, koska seurasin väärää ohjausta, joka johti minut harhaan ja aiheutti pettymyksiä. Se vaati minulta todella paljon kipua, kärsimystä ja vaivaa saavuttaakseni sen, mutta en halua muiden käyvän läpi sitä. Siksi aloitan tämän YouTube-kanavan, jotta voin auttaa hengellisiä etsijöitä ympäri maailmaa teidän matkassanne. Ja en halua teidän käyvän läpi sitä, mitä minä olen käynyt läpi. Teillä ei ole aavistustakaan siitä, mitä olen käynyt läpi saavuttaakseni sen. Joten aion julkaista videoita. Tiedän, että tämä on ensimmäinen kerta, kun olen kameran edessä. Joten jos teillä on mitään epäilyksiä tai kysymyksiä, voitte laittaa minulle viestiä, voitte ottaa minuun yhteyttä. Yritän parhaani mukaan auttaa teitä siinä